MTV vastaan MPM Series number 2 alkaa nyt. Ja tähän loppuukin MTV vastaan MPM Series numero 2. Hoho, se oli kyllä kaikkien aikojen eeppisin juhlapäivän välinen sota ikinä. Olisittepa olleet näkemässä sen, rakkaat katsojat. Se oli aivan uskomatonta. Koimme juhlia, jotka ovat jopa gregoriaanisen kalenterin ulkopuolella. Niin sairasta mörisettiä, että oksat pois. Ja niinhän siinä sitten kävi, että me voitimme. MPM voitti MTV ja koko möriduppien välisen interuniversaalisen sodan. Sillä me tapoimme kaikki. Me tapoimme MTV Möri Cooperin, me tapoimme MTV Möri Väisäsen, me tapoimme MTV Pentin, me tapoimme MTV Möri Radio Möri Ahtisaaren, me tapoimme MTV Pelastusrenkaan, me tapoimme MTV Eero Ritalan, me tapoimme MTV Penan. Tässä on kuvia. Me tapoimme kaikki mörit koko multiuniversumissa. Me tapoimme kaikki muut mörit. Nyt meillä on vain yksi möri! Kyllä, valitettavasti koemme itsekin sodassa tappioita, mutta yksi möri on parempi kuin ei yhtään. Ja meiltä te ette häntä jumalauta vie! Tulkaa vain yrittämään. Minä olen kylläpänyt miljoonia pinkkiä verta hepojen veressä. Olen kastanut itseni humanismin nime... Ei se ollut se. Olen kastanut itseni olen itseni punaiseksi verestä. Joten tulkaa vain koittamaan, minä piäksän pinkin irti teistä kaikista!